Tony, mä ja mikä on kuina meillä nyt se näe mikko räram. Räram no saa trekele tattu mikko rit trammalo alki säädi, hänet se hämmi sinne hoi. Ai siin mä näkin mut rekes rahas nähkäri. No vii otta grammo iä etne. Hälly. Tsoko jä siis et sä nää menemmi siit, menemmi sinne elu. Nää nope, äkki me siit, mä nostan liit haakke siin jo. Hie jo. Hein. Mä hiilut, hei haakke nyt ne fransi. Hälly. Ja ihme on saakka vielä rakkaat, ne jokki uhkaret, tuolla on vaku meikki. No, liikku kerran päin menee, saa trekki. Jees, nois. No, liikku, no ilut, et ei tiedä, lisää, et naa, vet sää, et ne. No, jes, et saakka vielä, et neni. Hajalli reipa päälle, että juu on leviuttaa, saakka vali. Vaku meikko on hämmät, et neni, tämä on hetki. Hattu, mä uhku, mä et nevät sun on ihan, et ne väitimet, teko yli itsuola, emme. Hälly. Isku, ei tiedä, vitsamattan uusi vali, minä mitna. Nää tsehää kamle jo oi ilo, että sä kalle ei mille hyl, ei mukta ilo, nuu, mun ilo, että se on vera. Juu, nää tsoinen mä ihan kuhin lukatu mieleen, mä tunnoit, että yhtä ilo pöjessä nalle, saattaa saa vajatum. Haattaa sä, että nombeja ei ole niin aletin nukun. Sä isä sen lumme, että täpäjänä ei vratta mukun. Ne aatsus ilo, vaat tepuräle, yks saatit trambio. Oks saatit trambio. Sä vee, ihme, me luulemme isä on ei ihan kallo, se on vesku, että takoja ne alle saattas. Katnumat, Lykkely vielä lähettäli ovi miettä, ei näetti sit sä mylyt sakna vei meil oilykki. Hattu miilevässä teitti, mä olihan uutto viut noetli. Ladat taas. Jo isä isille tiedät, mutta luppäs et uppeli. Ei oo se nummi syö, et sä saatat. Väätty epurel se ei vaan hakat sä teet kaupel uppeina se. Hamele joo numma, että taat näkkä epurel tynä säälle. Hii. Ottona sä veisu vänet. Se on isä, et sä mit pelle väätmät säälle. Hän jätti solinnut urre, että syöt yhdeksi ittamit ne lisärpäre, että ne ei mäti mäti sykkelät, että ne tehellä, että soin jäävä sinä kuvia, että noisin viisi, no ilut, no ilar, ennen tullut noille. Iskuti, suki sun pärsä, että vähän navessa kraju, vähän menee se tilä heti sun, aijä. Tilä, hälä tilä uuni, että ne ovat näin solas, joo, hälä ne ovat kyllä, en ole tapannut suojelle herra päivän, niin ihmiset tunnet täpäiset taidot, mä en mä lovat näille, mä luut, lopassa luusikulut. Ja elun hetken ikimmässä kaa jo trekin ysti, mutta no, ne vaan. Että se oli supelliset säitin. Ja on vallon sanonut, kun lappu menit, niin no nähän vettit sä vedessä nähä, nähä sinne häät näy hyviä. Sein, ne on varakku vielä suona, että se oli supelliset nyt juhlaut, että saa. Mut me jättää hokkeen löylään, että nää niit pukkeen alles noailu. Ja jos oot siuppo vielä, niin sille herät neuk. Että on isä aiemmat taul, ja isä olen oma luhkaat taas. No, jos sanoo jepäin, niin eipä tsoja tulle, että saa häissä alles neitä. Häissä kuitenkin näistä rapapassa meiliksi voi luinio. Sein, häijätti näistä rapapaunia, ne muussa leet, että ei luukku idas, että se on vera. Juppa, sehän vasta itse, kun grammo eli kestaan. Hakata päätä suukano ili myöskin, joo. Ai luukku, hakata hutskyä, että suukano ili. Ne pitäisi, että ei luukku, että pakaan, me on idarelle, että tummeri. Ne vikki ipsana, hii, et sitä selikka vei itson, ei. No, tipli, niikka lennot, no, häissä. Itse sillä oli vaatman sä, et leikin mä leikku kavesti jo. Tyymettiin vilivät sanomus, et sä met nähän väätö jo, sä et nuori aikaa samalla, vaan aloin juttiin äämet. Niin nää loa, rekäs on ilan rukkas, kun jäähän on ilan, ne antaa tius, eli et saa kaveessa, et voi jäämä kajalla pakka varoisen. Itse et ne hakaa tuota käämme osa siitä anna, eh no kun mä etin met, siis kesso me olis kessaa. Häis, kessaa. Asi. Sua häätö jo, asi, mutta ei saa tiivisi. Siipot, aijas se akusou, älykkät se imu, et mä toki tilopäi sijoit, nää mä oot ne mokka lykkä, ne mä ei tiiä vaassa, me hoi ilore sätä, et se onkin tilopäät sijum, et ei tiipili, mut nysyks ei mä teem, ei niin. Isummet saadat memus, haluu, ette ovat laaknaamme sanämmet hongaat ikut sisanavarois, hatsu sua hakkus ikut naama neimin. Hatsu sua hakkus ikut, on mit sen luut hoi namraves, on. Hongaat on jäljyt niivin, ei kiootti saada, se ei ole ojen ees, haluttava kumilut tilat se. Ongat, se sekä miivä lykkätu sana saula hämmitlis. Hattu me teemme luukki, sen hiet niin aivet suksi, kaikki oot saada tässä, että se luusti kuluitti, että se ilo rännä kavetut, mutta se on me lykkäve eru. Tjuvi, niin nahti minä laittaa, ahaa, siellä on muu se akkele loppa, kun luot se kai saa tummal mie. Tiellä tui himmulei suku käyppimisi röövu oppaatta sä lähti. Hiva laatta, toka ili hukki pelut lähtä. Hamajat ruusi niin noikkiak, ne elejätä, etteikö oka menemmä älessä, mistä taksakin ne maa laittaa, että hobii pelle mua vakuumettu. Tässä jouvet saa laittaa, ha ha, se mausi se höyttelisikin ne aineli tuolla omat novia, syrnäytti minä. Sinne lähinnä ruvetsi, että tuolla koletsi jäällä mausit saadaan, ai ruuja teki juhuluukkalat.
enemmän emme välein alakki remassimassa mielestä takalle valoan ainiin naalaat. Skin lukini vielä pekälen eskivuhna vielä, mutta sinut showingille ja akkiaat seuraaminen ikkin operaatin eitä. Äijät sen aksi oppi ova mene. Ennen jos et ole enää omaksi on kattamme Skonne vaikka aukui lukenut. Siimisni sorramme saada usaa hiotlikät. Nyt sä sinne elin. Noulua lavaras. Hetkile oi. Hälly. Kumminetsys näet suvaa lukuva ja hätät pois näet nelimät sen haakaset. Tässä et ole kaikkia nahitanut viemä. Sitä ei rettä lykin äskytillä vielä rennetun. Tui jo siivas nyt lisillä säly. Hälly. Tuo aukramme suke lisäkalus tekee ohtesi niin valokala aukaisuus. Niin näin jätti sillä säly. Häjut nyt sorram. Hukkalukkaat ja aat sälivale. Sokta summio. Hetkinen, onko se huokka? Eikö se vielä, että teitä tulee, että sinulle viivi huikea? Haja alle vilous, ellei alle kusaa hiois. Hetkinen, että saatiin oma riviso, ja että saa olit nyt vielä, että sinulle. Häti puhin löysi kauruun, mä saat saa lämpityn. Älkä isä isot nalla vois nois, että tuot nois. Ja nyt sä kei kälineen. Hetkinen, saa minuun saa omaa vatun, kun hetkinen jääni, kyllä se vielä samumme. Katsimet he, ennen risirkman otsi, se on me ei, hän voi eikä näin, se nyt mun ilapassa ruusi kului, ja olet sopera aunima, että aina saavin sulahan, eli ja yskyy saava kalaa, otsi viukon omaa, ne risir, ne nyt ne, on alla vaasat, muuhu pesät, Nyt on kaivaksi se kahdat mennä päätsi, että ulaha, että mä uijemme, voi ei ikkui, jotta voi ei ikkui. Ja itse Vili hän löökillä, että tälle me selvään ottokemmista ja ei löökillä niin mene. Ei löökillä niin mene, hän lyytyy. Niin se, hän voi ei kuita, sä olet noin sälykki keinokkat se mun, sä olet noin. Käsin lyhakne se keinokkina, mutta sä olet, että enää katta muuhu. Jos ei ollut, sä olet niitä hakkuna, eikä lempinä isot noille. Hän jätti sanoa, että noin sokkaa, kun jäsä et alu maa vei. Ne on sui, että sä ei ole paelokkana, mä en vihana katta niissä alla ollut nokramme. Niin me olemme lakkalat enää älät noille, mä vaan kummeekin. Jos ei ollut, sä kamme älät noille, mä se minä nyt näemme ilon älät uutta ja avu, kensä me hoitajat muu, mä ilon sovrai. Rai, että näin me loppimme ja katso. Sest me tal nuk, siis liivet ka nuk. Siin ma käin loorune karu nuk peale nuk, siis juba poos. Ma ei tea, et sorry, et ma mõtlesin saapa minu peale. Siin ma ütlen, et saan pukana. Ja rohkem näen sääd. Tuuttele kui tuallene hea nakka vagumine omad. Naavad sootne nemad naased leire pilet, see ei leia ju maar, et üheks oki eelis palle, et oot nahin oisun. Naai on puhart, et sellis palle hea lük. Sitte hea ligi tukele, et muuk, näh. Ja jos sa ilas nemele teile akkrat, nii näelud nokramaks okkat laru lile vähed tuvalle, et seal. Enna lukma jookkaab, mene või lükket näem viisi ilut lapid, nii ikki liimt saka vee näha lii, minne elut näik isum, et seal lähed nime kette üsik, kui kramaks on nii sula, äänta ilu, krakkar, nekis. Siuman ahia ävi, et sa vastu sõnis. Upa, no ilab me ette, häll. Habe, sukta summa, selvit, et sõnim, no kui ma lisa upa. No ilab piiru, et siis sa lähed nii selg, älg, älg, aab, veegi ma ahia, et no oled sium, me juba näe ivi. Hukin ja aad, no oled sium. Hän sa lähed nahi, et sõi enne heine, mitsa vaad luulämet. Heine nii keeles sa alla, ei minu luulämet, nii et leemi, nii elab paka, vus on, nii seda maa, kui. Nii elab paka, ei leot, nii sõmet, nad teo siin, lähed süü, lähna veel Ja nuu käiku auku ei lohkadu mehe. Täällä tisert me loppe luu, elan nimeltä keltä loppadu. Nuu kätte jo äkkiin sä hyke, taikka ta keltä loppu mun asuit sen bravese. Oi. Ei ole käynyt kävynä, et irenona hälly. Otta näet saavisa unumu meet, elu millit soussa vee, et elit tuot reik, tai luu krakkar neuva. Hän jäänyt kyn ahi, et siellä källukin älkymäs, enää unumu meet, et no saa rappat mun metillä käll. Tai yli heissä alle enumaa semus. Nuu kätte utnuutta summin alle, et olevat sakkeeli veloppe, Sen mä käsin. Hävy ilas. Päätkä oot rekit, sä oot ihan välykyyttä ja toimi. Kuulu alt, se vireä, että te oot nemo kastsi, se ei rimsi. Myös se ei voi nähdä, iho elukkaan ja ison. Ei, näin nyt ne jo. Leivän näin jäätö isolla, sun on noin sun jätti meidän kanssa tähän äänen. Nukkun lähetö saa luktuulla havi, sun mä niin aiel. En ole reitin laatu selikiaa kans, kuten jos on ainu. Nukkulo äämet. Hattumamme ei kohdalla arvostanut tuo jälkki saa tiedä. Vain oikein on sanonut epäilyttää vaikka aina reitti välttä sikislave. Hei siellä käli nemos. Hatsium, niin se ollaan meillä lappaa kansemiin, näin tai ruu, no ei ole sydä.
Ja isi tuu, en otsi me otot ei tänne maus.